Morjesta pöytää, perjantai-ystävät, hyvät, töissä ollaan, alkaa viikon loppu. Ja hei, tänään oli aamulla punnitus, vaimo taas punnitsi, niin lähtenyt tällä viikolla 800 grammaa. Mutta nyt mä punnitsin jo kuudennen päivän jälkeen, viimeksi mä punnitsin viime lauantai, eli viikoittain mä punnitsin itteni, joka seitsemäs päivä, kun on mennyt diettiä. Mutta nyt mä halusin jo tänään mennä puntariin, niin 800 grammaa lähtenyt tällä viikolla. Viime viikolla oli kilo 300, eli nyt on paino pudonnut 2 kuukaudessa suunnilleen, 2 kuukautta on nyt täynnä, niin 8,1 kiloa. Hyvää viikonloppua kaikille. Muistakaa treenata. Boom.